Moi! Tässä videossa mä annan muutama parisuhteeseen ja deittailuun liittyvää vinkkiä. Mä olen itse avioliitossa, mutta sitä ennen vuosien varrella mä seurustelin muutaman naisen kanssa ja olen käynyt tietenkin joillain treffeillä. Niinpä mulla on jonkin verran kokemusta aiheesta. Mä olen myös lukenut ja kuunnellut haastatteluja tästä aiheesta. Mä sanoisin, että yleisesti mun sosiaaliset taidot on myös kehittyneet ajan myötä. Ja monet sosiaaliset taidot on myös tärkeitä parisuhteessa suorasti ja epäsuorasti. Sitä aihetta mä olen myös opiskellut. Mä olen monin tavoin onnekas mun perheen suhteen, mutta pitää sanoa, että mun sukulaiset ja muut vanhemmat tutut ei selittäneet mulle näitä juttuja kovin paljon. Mä en saanut heiltä paljon vinkkejä. Jotain mä sain. Mutta joo, sama juttu varmaan monessa muussakin perheessä. Sitten kun mun tytär on teini-iässä, niin mä aion puhua hänelle näistä asioista. Mä en halua, että ainoa lähde, mistä hän saa tietoa tästä aiheesta, on jotkut teini-influencerit somessa. Mä en halua, että mainokset, joissa on photoshopattu naisten kehoa, vaikuttaa liikaa hänen ajatteluun. Ainakin mä aion yrittää. Teinin elämä on usein ihan tarpeeksi vaikeaa muutenkin. Siihen vielä päälle se, että on pihalla parisuhteen ja ystävyyden kanssa, niin ei ole elämä välttämättä helppoa. Ennen kuin mä menen niihin vinkkeihin, niin mä sanon vielä, että mä tiedän, että tää on vähän kiusallinen aihe ja jossain määrin monimutkainen aihe. Siksi mä arvostan, jos te katsojat kommentoitte tätä videota. Sä voit olla monesta asiasta eri mieltä, mutta on tärkeää, että näistä asioista puhutaan enemmän, eikö niin? Mä väitän, että deittailu ja parisuhde on ainakin jossain määrin kokoelma erilaisia taitoja. Tietenkin geenit ja lapsuus vaikuttaa myös tällä osastolla, mutta on hyvä pitää mielessä, että parisuhteisiin liittyviä taitoja voi kehittää. Yksi aika tärkeä taito on esimerkiksi se, että osaa aloittaa keskusteluja uusien ihmisten kanssa. Näin saa enemmän vaihtoehtoja. Joku voi sanoa, että mä olen ujo ihminen, minulle se on mahdotonta. Joillekin se voi olla oikeasti todella vaikeaa, mutta pari kikkaa voi auttaa. Tähän liittyen on hyvä tietää tämä fakta. Syy, miksi keskustelut uuden ihmisen kanssa on joskus vähän kiusallisia, on se, että tämä ihminen ei tiedä, milloin se keskustelu päättyy. Eli seuraako tämä ihminen mua koko loppupäivän, seuraako hän mua tämän koko tapahtuman ajan. Siksi on tärkeää sanoa pian, että mun pitää mennä pian jonnekin. Esimerkiksi mun pitää mennä tapaamaan kaveria, mun pitää mennä opiskelemaan. Onko tämä valehtelua? Voi olla, mutta ei välttämättä. On tärkeää, että meidän elämässä tapahtuu mielenkiintoisia asioita, ei pelkästään sitä, että me etsitään kumppania. Joten ei pitäisi olla kovin vaikeaa keksiä jotain, minne pitää mennä pian. Tämä on ehkä vähän huono vertauskuva, mutta mä sanon, että sun pitää olla vähän niin kuin aurinko. Tämän auringon ympärillä pyörii mielenkiintoisia planeettoja, joilla on elämää tässä vertauskuvassa. Kumppani on vain yksi niistä planeetoista. Se voi olla todella mielenkiintoinen planeetta, mutta meidän elämässä on myös muuta sisältöä. Jos kumppani on ainoa tärkeä asia meidän elämässä, niin monesti siihen liittyy pelkoa
ja ihminen alkaa tavallaan jahdata tätä kumppania. Ja jos joku jahtaa sua liian innokkaasti, niin siitä seuraa monesti pakokauhua. Epätoivo vie pois rentoutta ja tietynlainen rentous on viehättävää. Monille voi olla helpompaa aloittaa keskustelut jossain tapahtumassa, jossa teillä on joku yhteinen harrastus tai kiinnostuksen kohde. Jos sä olet innoissasi jostain aiheesta, niin mä väitän, että sä todennäköisesti unohdat sen ujouden, ainakin jossain määrin. Mä tykkään itse kielten opiskelusta ja mä olen ollut monesti niin innoissani siitä, että mä pääsen harjoittelemaan jotain kieltä. Ei ole väliä, onko se mies vai nainen viehättävä tai ei niin viehättävä minulle. Musta on ollut vaan hauskaa päästä treenaamaan sitä kieltä. Ja mä olen myös jutellut esimerkiksi kielen opiskelutekniikoista suomalaisten naisten kanssa. Niissä tilanteissa mä en ole ajatellut aina niin paljon, että tuleekohan tuosta ihmisestä mun tyttöystävä. Niin voi olla hyvä ottaa sellainen asenne, että ehkä tuosta naisesta tulee mulle ystävä tai tuttu. Mä muistutan, että ei ole katastrofi, jos hänestä ei tule tyttöystävää. Myöhemmin tilanne voi kehittyä ja voi olla mahdollista, että tämä viehättävä nainen esittelee sut jollekin hänen ystävälle. Heitä voi kutsua johonkin tapahtumaan ja sitten hän ottaa ehkä jonkun kaverin mukaan ja tällä tavalla sä voit luonnollisesti tutustua uusiin ihmisiin. Voi olla myös iloinen siitä, että saa kokemusta uuteen ihmiseen tutustumisesta. Pikkuhiljaa sitä oppii, mitä kannattaa kysyä ja mitä ei, kun jokaisilla treffeillä oppii aina jotain uutta. Ja niitä juttuja voi kirjoittaa vaikka ylös, että mitä mä voisin tehdä vähän paremmin ensi kerralla. Että mulla olisi hauskempaa tai tällä toisella ihmisellä olisi hauskempaa. Mitkä puheenaiheet on mielenkiintoisia. Aika monet naiset, ainakin täällä Suomessa, valittaa, että harva mies uskaltaa tulla juttelemaan heille. Monet naiset puhuu tasa-arvosta, mikä on kyllä tärkeä asia, mutta ehkä maailma olisi vähän tasa-arvoisempi, jos naiset tulisi juttelemaan meille miehille vähän useammin, eikö niin? Tai ei mulle tarvitse tulla enää juttelemaan, koska mä olen naimisissa. Mutta niin, tällä tavalla nainenkin voi tavata todella hauskoja ja mielenkiintoisia ihmisiä ja saada enemmän vaihtoehtoja. Mulle on kyllä tullut muutama naista juttelemaan. Jotkut heistä oli selvästi kiinnostuneita, ainakin vähän. Ja pitää sanoa, että mä arvostan heidän rohkeutta. Ja pitää sanoa kyllä myös, että se on osittain myös meidän miesten syytä, että naiset ei tule juttelemaan meille usein. Miesten pitää katsoa rehellisesti itseään peiliin ja kysyä esimerkiksi, että pidänkö mä itsestäni huolta, pidänkö mä huolta mun terveydestä, onko mulla tyylikkäät, edes vähän tyylikkäät vaatteet ja kengät. Kylmä totuus on se, että vaatteet on monille naiselle tärkeä asia. Mä en ole ehkä loistava esimerkki juuri nyt. Mä lähdin vain nopeasti ulos. Mä pelkäsin, että rupeaa satamaan taas ennen kuin mä ehdin kuvata tämän videon. Varsinkin 20-vuotiaana mä olin ihan pihalla vaatteiden kanssa. Mä en ymmärtänyt niistä mitään. Sitten mä sain hyvän vinkin, että kannattaa pyytää naisilta neuvoja tähän liittyen. Ja sen jälkeen mä olen
ostanut vaatteita yhdessä mun naispuolisten ystävien kanssa. Pitää sanoa sekä naisille että miehille, ei unohdeta, että elämä on lyhyt ja nuoruus on vielä lyhyempi. Mä väitän, että monissa tapauksissa elämä menee vähän hukkaan, jos ihminen vain odottaa, että joku rohkea prinssi tai prinsessa tulee juttelemaan heille. Aika monet niistä miehistä, jotka uskaltaa tulla juttelemaan naisille, on sosiopaatteja tai sitoutumiskammoisia pelaajia, jotka ei välttämättä juuri piittaa muiden ihmisten tunteista. Siksikin voi olla hyvä naisille välillä ottaa se ensimmäinen askel. Mä olen vähän yllättynyt muutama kertaa mun elämässä, kun mä olen ymmärtänyt, miten monenlaisia makuja naisilla on. Joidenkin mielestä mä olen ollut liian laiha, joidenkin mielestä liian lihaksikas. Naisten voi olla hyvä myös tietää, että eri miehille erilainen ulkonäkö on viehättävä. Toisaalta mä väitän, että ajatus, että kaikki ihmisten mieltymykset on täysin erilaisia, ei ole totta. On tendenssejä ja ominaisuuksia, joita valtaosa naisista ja valtaosa miehistä kokee hyvin viehättävinä. Esimerkiksi parisuhteissa on yleensä tärkeää, että pitää terveydestä huolta. Se ei tarkoita sitä, että pitää laskea jokainen kalori, mutta hyvät elämäntavat vaikuttaa myös meidän energiatasoihin ja mielialaan. Ja nämä asiat ovat myös tärkeitä parisuhdemarkkinoilla. On mun mielestä todella tärkeää kuulla koulutettujen asiantuntijoiden vinkkejä myös. Jotkut lääkärit on tutkineet syvästi myös liikuntaa, ravintoa ja unta, ei pelkästään lääkkeitä. Heidän haastatteluja ja esitelmiä löytyy esimerkiksi YouTubesta ja podcast-muodossa. Meidän pitää tutkia, mitkä asiat on terveyden ja muun hyvinvoinnin perusta. Ei yleensä riitä, että ostaa muutama lisäravinnetta tai ourasormuksen. Mä itse käytän niitä molempia. Mutta mä myös aliarvioin pitkään unen ja liikunnan ja ystävyyden merkitystä hyvinvoinnille. Hyviä elämäntapoja ei valitettavasti voi ostaa, ainakaan yleensä. Mutta me voidaan ostaa hyviä kirjoja tai kuunnella ilmaiseksi mielenkiintoisia haastatteluja. Me voidaan ostaa keskusteluja ammattilaisten kanssa tai heidän videokursseja. Pakko sanoa, että mä olen tutustunut muutamaan todella viehättävään naiseen, jotka valitettavasti polttaa tupakkaa. Mä en ole varmasti ainoa ihminen, jolle tämä on deal breaker. On tietenkin muitakin todella haitallisia tapoja, esimerkiksi holtiton rahan käyttö. Se oli pitkään suht suuri ongelma mulle. Se vaikutti tietenkin mun itsevarmuuteen ja varmasti viehättävyyteen. On hyvä kuulla asiantuntijoiden vinkkejä, miten päästä eroon haitallisista tavoista. Joillekin yksinkertaiset vinkit voi auttaa todella paljon. Noista rahajutuista vielä pitää muistaa, että nykymaailmassa, ainakin Suomessa, myös naisilla on ihan kunnon tulot. Mun vaimo tienaa enemmän kuin minä. Raha-asiat voi olla myös asia, jota joskus liioitellaan. Kyllä moni muukin asia vaikuttaa parisuhteessa. Miehen ei tarvitse odottaa, että hänestä tulee rikas ennen kuin hän voi löytää tyttöystävän tai vaimon. Ei tarvitse myöskään odottaa, että on täydellinen terveys.
Monet naiset haluaa tässä vaiheessa elämää vain pitää hauskaa ja heilläkin voi olla aika suuria haasteita. Heilläkään ei ole täydellinen elämä. Te voitte kasvaa paljon myös ihmisinä yhdessä kumppanin kanssa. Noista rahajutuista vielä monet suomalaiset naiset ei halua, että miehet maksaa kahvilassa tai ravintolassa. He voi kokea sen manipulaationa. Mutta osa suomalaisista naisista arvostaa pientä anteliaisuutta. Varsinkin jos hän tietää, että miehellä on korkeat tulot. Mä väitän, että ihmiset, jotka oppii silloin tällöin uusia taitoja, on viehättävämpiä. Kun tietää, että kumppani ei pysy samanlaisena loppuelämäänsä, niin elämä on mielenkiintoisempaa. Kun kokeilee ainakin välillä joitain uusia asioita elämässä, niin on enemmän keskusteltavaa ihmisten kanssa. Ihminen, josta pulppuaa tarinoita ja kokemuksia, on usein vähän mielenkiintoisempi, eikö niin? Kun sulla on erilaisia kokemuksia ja kun sä olet tutkinut ainakin vähän erilaisia asioita, niin sä osaat myös kysyä suuremman määrän erilaisia hyviä kysymyksiä monilta kumppaniehdokkailta. Näin sä tiedät ainakin vähän monista mahdollisista aiheista. Ja jotkut näistä aiheista voi olla intohimoja sun tulevalle kumppanille. Niinpä mä suosittelen kuuntelemaan erilaisten asiantuntijoiden haastatteluja monista eri aiheista. Historiasta, psykologiasta, kulttuureista. Myös parisuhteessa ja deittailussa auttaa se, että elämässä on tukena muutama hyvää ystävää. Mä olen tehnyt pari videota, jossa mä annan vinkkejä, miten löytää vähän helpommin uusia ystäviä ja miten syventää näitä ystävyyssuhteita. Mutta niin, silloin kun sulla on muutama hyvää ystävää tai edes pari hyvää ystävää, niin elämä on hauskempaa. Sulla on tosiaan enemmän niitä planeettoja sun ympärillä, jotka pitää sut kiireisenä. Sulla ei ole niin paljon aikaa murehtia, että voi ei, kun ne treffit meni pilaalle. Kun sulla on ystäviä, niin todennäköisesti sun elämässä tapahtuu enemmän mielenkiintoisia juttuja. Te kutsutte toisianne mielenkiintoisiin tapahtumiin ja niissä tapahtumissa voi tavata kumppaniehdokkaita. Joo, tää on aika iso aihe ja mä aion tehdä myös toisen videon tästä aiheesta. Joo, kommentoikaa ihmeessä, jos herää jotain ajatuksia. Toivottavasti nähdään taas. Moikka!